TV-vuoto. Se oli kun ei tullut pitkään aikaa YouTubeen mitään videopätkää. Oi saa. Keska ajaa mun päälle kohta. Elikkä Fiesta on tosiaan purettu ja se saatettu tosiaan tuo takaa se iskari. Oho, tää ovi ei ollut mitenkään kiinni. Hetkonen, onks tää passi? Ja tää on ihan takarumpu löytyy. Ja takaiskari. No, ja jos joku luulee, että me ollaan heitetty kaikki osat, niin ei. Tuolla on iskupaino. Ja. No, tää pitää jotenkin korjata, pitata ehkä. Oho. Puskutin tässä autossa takapuskutin. Mutta tämä vilkku on ärsyttävä myöskin. Mutta no, ei sen anna häiritä mitään. Kun ei tullut vaan pitkään aikaa videoja ja mitään ideoita ollut. Toivottavasti kukaan ei pakko mieltä. Kaasu vai yhdys. Ja ohjaustavastimessa juttu irti. Se ohjaustavastimen pöteli on otettu irti. Sen takia, koska no, tätä tutkiremonttia ajateltiin sitten samalla näitä alustan osia. Tässähän on hyvät iskarit. No. Tässä on bensapukku vähän kyllä en muista. Mutta joo, jos tää on tämmönen lyhyempi video, niin antaa olla. Opeliksi. Tää taitaa olla myynnissä. Tän saa tulla hakea pois, jos haluu. Ei tätä pakko, mutta jos joku haluu. Niin kattitallessa on itse asiassa tässä autossa kiinni. Niin katalysaattori on tallessa. Elikkä se on niin 150 tää auto. Jos joku ostaa sen. Jos tätä ei kukaan osta, niin mä otan ton katin irti. Mutta ei tänne oikeastaan. No, voi nyt näyttää tätä. Tässä on tosiaan käynyt accidentteja johonkin pois. Vaihekepin tuo nuppi, no se on otettu irti. No, muutkin. Kokkonen on vähän hävinnyt vaihteessa. Onko? Hyi hemmetti. Hyi tätä vasta. Ykkönen toimii. Ykkönen, kakkonen ei ollutkaan. Tää pakkihan se ei tosiaan enää ole. Mikä pakkia, kun jos joku haluaa ostaa purkuosiin, niin ostakaa. Otetaan kakkonen. Eikö se kakkonen kokonaan pois vai elatuksesta? Tää koko video tulee olla tämmöstä itse. Semmoista. Ei se kyllä toi. Onko tämmökin tälleen? Ei se tykkää tota. 3 toimi, 4. Ykkönen. Oho, kakkonen toimiko se vähän lykyä? Joo. Golfia tässä pörisee. Täällä tämä näitä romujakin siirrellä. Käykää ottaa muutama TikTok-seurantaa. Fiesta Racing käyttäjätunnusvarmaan olisi Touko Marttinen. Mä en muista ne numerot, mutta Instankin voi kaivaa ottaa seurantaan. Ja niin. Saa senkin ottaa seurantaan, jos se haluaa. Meikäläis. Instan. Jaksa golfille on käynyt. Täällä on ainakin nyt ihan tika on lämmin. Tää pitää tohon.
Taitaa olla myös tuo ohjaus selvästikin hajalla, kun... No, en mä tiedä. Menisikö antaa katastuksesta läpi? En mä tiedä. No ainakin siellä on yksi paholainen PAG-mittaristossa. Elikkä... Oi jätellä sanoo, fakkilaisen mittaristossa. No, tää video oli tässä. Kun en keksinyt oikeastaan